Oppitunti 1. Viikonloppumatka-ideoita. Ajattelin lähteä viikonloppureissulle jonnekin, ja minulla olisi todellakin hyötyä ideoista. Mitä mieltä olette? Kuulostaa upealta suunnitelmalta. Oletko kallistumassa johonkin tiettyyn kohteeseen vai oletko avoin ehdotuksille? Olen tällä hetkellä melko avoin, mutta haluaisin tutustua johonkin uuteen ja jännittävään, ehkä kauniisiin maisemiin. Entä matka vuorille? Raitis ilma ja upeat näkymät olisivat täydellinen rentouttavalle lomalle. Tuo kuulostaa houkuttelevalta. Voin kuvitella vaeltavan päivällä ja viihtyväni nuotion ääressä yöllä. Täsmälleen. Tai voit harkita rantakohdetta, jossa voit nauttia auringosta ja nauttia vesiaktiviteeteista. Ranta on aina hyvä valinta, varsinkin jos haluat rentoutua ja vain nauttia aaltojen äänestä. Lisäksi voit kokeilla paikallisia mereneläviä ja tutustua läheisiin nähtävyyksiin ollessasi siellä. Rakastan ajatusta kokeilla uusia ruokia. Mitä tahansa valitsenkin, haluan vain varmistaa, että se on virkistävä pako rutiineista. Oppitunti 2. Historian kokeen muistot. Muistatko sen historian kokeen, joka meillä oli luokassa? Minusta se oli yllättävän helppoa. Kyllä, muistan sen hyvin. Jostain syystä minunkaan ei tarvinnut opiskella paljoa, kaikki napsahti minulle. On mielenkiintoista, kuinka tietyt aiheet resonoivat meissä, melkein kuin materiaali vain odottaisi muistelemista. Ehdottomasti. Muistan jokaisen sanan, jonka opettaja oli sanonut oppituntien aikana, mikä teki kysymyksiin vastaamisesta helppoa. Se on niin helpotus, kun voit luottaa muistiisi näin, eikö niin? Tuntuu, että kaikki ponnistus maksaa itsensä takaisin. Täysin. Tunsin itseni varmaksi mentäessäni testiin, koska tiesin, että olin säilyttänyt niin paljon tietoa. Ja ne hetket, jolloin kirjoitat vastaukset muistiin ja ymmärrät, että olet tehnyt sen oikein, ovat niin tyydyttäviä. Kyllä. On hieno tunne nähdä kova työsi heijastuvan suoritukseesi, mikä lisää itseluottamustasi tulevia testejä varten. Loppujen lopuksi juuri nuo kokemukset auttavat meitä rakentamaan vankan pohjan tiedoillemme. Oppitunti 3. Keskustelu polarisaatiosta. Olen pohtinut maamme polarisaatiota ja sen vaikutusta yhteiskuntaamme. Se on niin monimutkainen ongelma, eikö olekin? Jako näyttää syvenevän vuosi vuodelta. Kyllä, ja on hälyttävää nähdä, kuinka eri ryhmät usein kieltäytyvät osallistumasta rakentavaan vuoropuheluun. Se on todella huolestuttavaa. Uskon, että meidän on keskityttävä yhteisiin perusteisiin erimielisyyksien sijaan mennäksemme eteenpäin. Se on hieno pointti. Yhteisten arvojen löytäminen voisi auttaa kuromaan umpeen eri ryhmien välille muodostuneita kuiluja. Ehdottomasti, ja meidän pitäisi kannustaa avoimiin keskusteluihin, joiden avulla ihmiset voivat ilmaista näkemyksensä pelkäämättä tuomiota. Se on ratkaisevan tärkeää paranemisen ja ymmärtämisen kannalta, varsinkin tällaisessa polarisoituneessa ympäristössä. Olen samaa mieltä. Vain kuuntelemalla toisiamme voimme alkaa puuttua jakautumisemme perimmäisiin siihin. Kyllä, ja empatian edistäminen on avainasemassa luotaessa yhtenäisempää yhteiskuntaa, jossa jokainen tuntee itsensä kuulluksi. Oppitunti 4. Projektikeskustelu. Halusin keskustella äskettäin toteuttamastasi projektista, koska se oli mielestäni varsin vaikuttava ja oivaltava. Kiitos. Arvostan sitä todella, ja olen innokas kuulemaan ajatuksesi siitä. Mikä jäi sinusta mieleen eniten?
Tekemäsi tutkimuksen syvyys oli huomattava, se osoitti selvästi omistautumisesi ja huomiosi yksityiskohtiin. Pyrin kattamaan kaikki näkökulmat, joten olen iloinen, että tämä pyrkimys resonoi kanssasi. Oliko jokin tietty osio mielestäsi erityisen kiinnostava? Analyysiosa oli kiehtova, annoit niin selkeän näkökulman löydösten vaikutuksiin. Se on hienoa kuulla. Halusin varmistaa, että analyysi ei ole vain informatiivinen, vaan myös ajatuksia herättävä. Olet ehdottomasti saavuttanut sen. Uskon, että se voisi herättää tärkeitä keskusteluja kollegoidemme keskuudessa ja sen ulkopuolella. Juuri tätä toivoin, joten olen innoissani, kun tiedän, että sillä voi olla sellainen vaikutus. Se on osoitus kovasta työstäsi, enkä malta odottaa, kuinka muut vastaavat siihen. Oppitunti 5. Online Marketplace-potentiaali. Olen törmännyt ainutlaatuiseen verkkokauppaan, ja olen utelias sen kasvumahdollisuuksista. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä erityistä tässä markkinapaikassa on, mikä erottaa sen muista? Se keskittyy paikallisten käsityöläisten yhdistämiseen kuluttajiin, käsin tehtyjen tuotteiden edistämiseen ja pienyritysten tukemiseen. Rakastan sitä konseptia. Se ei vain edistä luovuutta, vaan myös rohkaisee ihmisiä tekemään ostoksia paikallisesti ja kestävästi. Täsmälleen. Kun kiinnostus eettistä kulutusta kohtaan kasvaa, uskon, että sillä on merkittävä mahdollisuus menestyä. Täysin. Ihmiset etsivät yhä enemmän tapoja tukea yhteisöjään ja löytää ainutlaatuisia esineitä. Lisäksi alusta näyttää käyttäjäystävälliseltä, mikä helpottaa sekä myyjien että ostajien navigointia. Se on välttämätöntä. Saumaton kokemus voisi todella parantaa asiakastyytyväisyyttä ja kannustaa toistuvaan liiketoimintaan. Näen tästä markkinapaikasta tulossa suosittu kohde niille, jotka etsivät ainutlaatuisia tuotteita. Oppitunti 6. Välipalan ostaminen. Joten, pitäisikö meidän ostaa myös välipaloja elokuvailtaamme? Se tekisi kokemuksesta vielä paremman. Kyllä, haetaan siruja ja keksejä. Nämä ovat klassisia suosikkeja viihtyisään iltaan. Rakastan ideaa. Millaisista siruista pidät enemmän? Ajattelen jotain rapeaa ja maukasta. Olen perunalastujen ystävä, varsinkin niistä, joissa on vähän mausteisuutta. Ne lisäävät kivan potkun. Hieno valinta. Ja kekseihin, pidätkö mieluummin suklaapalasta vai jostain muusta? Suklaakeksit ovat heikkouteni. Mikään ei ole aivan samanlaista kuin uunista otettuja lämpimiä keksejä. En voisi olla enempää samaa mieltä. Ne sopivat täydellisesti maitolasillisen tai jopa jäätelön kanssa. Se kuulostaa taivaalliselta. Se on täydellinen herkku nautittavaksi, kun katsomme elokuvaamme. Täysin. Varmistamme, että nappaamme kaiken tarvitsemamme, jotta voimme nauttia syyllisyydestä ilman. Oppitunti 7. Viking Legends. Oletko koskaan miettinyt viikingejä ja sitä, kuinka he herättivät sekä pelkoa että kiehtovuutta kaikkialla Euroopassa? Täysin. Viikingit olivat merkittävä ryhmä Pohjois-Euroopasta, joka tunnettiin uskomattomista merenkulkutaidoistaan. Heidän pitkälaivansa antoivatkin heille mahdollisuuden matkustaa pitkiä matkoja, hyökätä ja käydä kauppaa monilla alueilla. On kiehtovaa, kuinka he onnistuivat navigoimaan niin petollisilla vesillä niin tarkasti ja asiantuntevasti. Kyllä, ja heidän maineensa kovana soturina vaikutti varmasti myytteihin ja legendoihin, jotka heitä ympäröivät nykyään. He eivät kuitenkaan olleet vain sotureita,
he olivat myös taitavia käsityöläisiä ja kauppiaita, mikä usein jää heidän väkivaltaisemman historiansa varjoon. Se on totta. Heidän kykynsä mukautua ja menestyä erilaisissa ympäristöissä kertoo paljon heidän kekseliäisyydestään. On mielenkiintoista pohtia, kuinka heidän perintönsä vaikuttaa edelleen populaarikulttuuriin ja historian ymmärtämiseen. Ehdottomasti. Tarinat heidän seikkailuistaan ja valloituksistaan valloittavat edelleen mielikuvituksemme ja tekevät niistä ajattomia hahmoja historiassa. Oppitunti 8. Hevoskilpailut. Oletko kuullut jännittävistä kilpailuista, joissa on mukana nopeita hevosia ja kyntökilpailuja? Kyllä nuo kilpailut ovat kiehtovia. He todella testaavat hevosten voimaa ja vakautta esitellen heidän uskomattomia kykyjään. Täysin. On hämmästyttävää nähdä, kuinka nämä hevoset voivat liikkua vaikeissa olosuhteissa niin armolla ja voimalla. Rakastan, kuinka nämä tapahtumat korostavat hevosten ja heidän kouluttajiensa välistä sidettä. Se on todellinen todistus heidän kovasta työstään ja omistautumisestaan. Ehdottomasti. Kyse ei ole vain kilpailusta, se koskee myös tiimityötä, joka liittyy hevosten valmistelemiseen tällaisiin haasteisiin. Ja tunnelma näissä tapahtumissa on sähköinen. Yleisön innostus lisää kilpailun jännitystä. Kyllä, voit todella tuntea energian ilmassa, kun kaikki kannustavat suosikkikilpailijoitaan. Se on kaunis ratsastustaitojen ja perinteiden juhla, joka kokoaa yhteisön yhteen. Olen samaa mieltä. Näiden kilpailujen katsominen voi herättää syvää arvostusta hevoskoulutuksen historiaa ja kulttuuria kohtaan. Oppitunti 9. Maksuaikatauluehdotus. Halusin puhua keskustelemamme hankkeen maksuaikataulusta. Mielestäni meidän pitäisi ehdottaa sen jakamista 3 yhtä suureen osaan. Kuulostaa reilulta lähestymistavalta. Se auttaisi hallitsemaan kassavirtaa tehokkaasti molemmille osapuolille. Täsmälleen. Tällä tavalla ensimmäinen maksu voi kattaa etukäteiskulut, kun taas myöhemmät maksut voidaan sitoa virstanpylväisiin. Pidän siitä ajatuksesta. Se varmistaa, että molemmat osapuolet ovat sitoutuneet hankkeen etenemiseen ja aikatauluun. Lisäksi se rakentaa luottamusta, sillä asiakas näkee työn valmistuvan ennen täyden maksun suorittamista. Täysin. Se on win-win-tilanne, joka voi edistää vahvempaa työsuhdetta. Uskon, että tämä rakenne voisi myös helpottaa asiakkaiden budjetointia vastaavasti, mikä vähentää taloudellista rasitusta. Se on hieno pointti. Selkeät maksuehdot voivat lisätä tyytyväisyyttä ja vähentää väärinkäsityksiä. Viimeistele tämä ehdotus ja esittele se asiakkaalle. Olen varma, että he arvostavat joustavuutta. Oppitunti 10. Ajattelevaisuuden omaksuminen. On tärkeää pysyä älyllisenä ja filosofisena, varsinkin kun keskustellaan arkaluonteisista aiheista. Olen täysin samaa mieltä. Meidän ei pitäisi koskaan antaa innokkaiden muuttaa sanaa muslim joksikin pelottavaksi, koska se vain lisää väärinkäsityksiä. Täsmälleen. Koulutus ja avarakatseisuus ovat ratkaisevia myyttien kumoamisessa ja rauhanomaisen vuoropuhelun edistämisessä. On tärkeää muistaa, että jokaisessa kulttuurissa on monimutkaisuutensa ja että siihen tulee suhtautua kunnioittavasti ja uteliaasti. Kyllä, ja voimme oppia toisiltamme paljon, jos päätämme sitoutua harkiten sen sijaan, että reagoimme impulsiivisesti. Kyse on siltojen rakentamisesta muurien sijaan, ymmärryksen rohkaisemisesta pelkon sijaan. Täysin. Vuorovaikutteisia ja kunnioittavia keskusteluja edistämällä voimme luoda harmonisemman yhteiskunnan.
Se on meidän kaikkien yhteinen vastuu ja jokainen pieni askel kohti asioiden ymmärtämistä. Todellakin. Sitoudutaan olemaan rauhan ja tiedon lähettiläitä keskusteluissamme. Oppitunti 11. Pakkaamisen perusasiat. Matkalle valmistautuessani painotan aina asianmukaisten jalkineiden merkitystä. Se on niin keskeinen pointti. Mukavat kengät voivat tehdä kaiken eron, varsinkin jos aiot kävellä paljon. Täysin. Ja kenkien lisäksi mielestäni vain kevyt reppu on paras tapa pysyä järjestyksessä ja liikkua. Kyllä, se pitää asiat yksinkertaisina ja antaa sinun nauttia seikkailuistasi ilman, että sinua painaa. Lisäksi pakkausvalo kannustaa sinua priorisoimaan sen, mitä todella tarvitset, verrattuna siihen, mitä luulet haluavasi. Täsmälleen. Kyse on kokemuksesta nauttimisesta ilman ylimääräisten matkatavaroiden taakkaa. Ja kevyt reppu helpottaa navigointia ruuhkaisissa paikoissa tai epätasaisissa maastoissa. Ehdottomasti. Kyse on käytännöllisyydestä ja samalla siitä, että saat kaiken irti matkastasi. Muistutetaan toisiamme näistä oleellisista asioista ennen seuraavaa seikkailuamme. Oppitunti 12. Suosikkien jakaminen. On aina ilo jakaa paikallisia suosikkeja muiden kanssa, vai mitä? Täysin. On jotain erityistä siinä, että esittelemme ihmisiä kotikaupunkimme ainutlaatuisiin makuihin ja kokemuksiin. Kyllä, olipa kyse ruuasta, musiikista tai perinteistä, näiden näkökohtien jakaminen auttaa luomaan kestäviä yhteyksiä. Pidän siitä, kuinka sen avulla voimme esitellä yhteisöämme muovaavan kulttuurin ja historian. Täsmälleen. Kun jaamme suosikkimme, kutsumme muita arvostamaan taustamme rikkautta. Se on tapa edistää ymmärrystä ja arvostusta, murtaa esteitä eri kulttuurien välillä. Ja usein yhteiset kokemukset luovat parhaat muistot ja tuovat ihmiset lähemmäs toisiaan. En voisi olla enempää samaa mieltä. Se on loistava tapa juhlia monimuotoisuutta ja löytää yhteinen sävel. Järjestetään tapaamisia, joissa voimme jakaa paikallisia suosikkeja ystävien kanssa. Oppitunti 13. Viikonloppumatka-ideoita. Joo, kuulostaa mahtavalta idealta. Minne ajattelit lähteä viikonloppumatkallemme? Harkitsin matkaa rannikolle, ranta on aina virkistävää ja hauskaa. Se kuulostaa täydelliseltä. Pidän ajatuksesta ottaa aurinkoa ja nauttia merituulesta. Täsmälleen. Lisäksi voimme tehdä niin monia aktiviteetteja, kuten uintia tai kokeilla vesiurheilulajeja. Ja älkäämme unohtako tuoreita mereneläviä. Voin jo maistaa herkullisia ruokia, joita voimme nauttia. Kyllä, paikallisen keittiön kokeileminen on ehdottomasti jokaisen matkan kohokohta minulle. Olen täysin samaa mieltä. Se lisää niin paljon makua kokemukseen ja tekee siitä mieleenpainuvamman. Pitäisikö meidän alkaa suunnitella matkareittiämme? Haluan varmistaa, ettemme jää paitsi mistään jännittävästä. Kyllä, tehdään niin. Odotan innolla mahtavaa yhteistä seikkailua. Oppitunti 14. Pidä tauko. Hei, oletko koskaan ajatellut lähteä viikonloppumatkalle? Se voisi olla loistava tapa ladata. Joo, voisin todella käyttää taukoa. Päivittäinen ruuhka on väsyttänyt minua viime aikoina. Ymmärrän täysin.
Joskus maiseman vaihto on kaikki, mitä tarvitset mielesi virkistämiseksi. Täsmälleen. Minne meidän pitäisi mielestäsi mennä? Olen avoin ehdotuksille. Ehkä voisimme tutkia vuoria, raitis ilma ja luonto olisivat niin virkistäviä. Se kuulostaa upealta. Rakastan olla luonnon ympäröimänä ja nauttia kauniista maisemista. Lisäksi vaellusreitit ja ulkoilu voivat todella auttaa meitä rentoutumaan ja saamaan yhteyden itseemme. Kyllä. Ja voisimme myös tuoda välipaloja piknikille, mikä tekisi siitä vielä nautinnollisempaa. Se on hieno idea. Aloitetaan viikonloppumatkamme suunnittelu pian. Oppitunti 15. Tavoitteiden saavuttaminen. Oletko harkinnut konkreettisia askeleita saavuttaaksesi tavoitteesi tälle vuodelle? Täysin. Aion toteuttaa projektia, josta olen ollut intohimoinen jo pitkään. Se kuulostaa jännittävältä. Millaista projektia olet ajatellut? Haluan luoda yhteisöllisen taiteen aloitteen, joka yhdistää ihmisiä luovuuden kautta. Se on upea idea. Taide voi todella yhdistää ihmisiä ja edistää yhteenkuuluvuuden tunnetta. Kyllä, ja uskon, että se voi myös rohkaista itseilmaisuun ja yhteistyöhön yhteisön jäsenten kesken. Hienoa nähdä sinut niin motivoituneena. Oletko kartoittanut, miten pääset alkuun? Minulla on karkea suunnitelma mielessäni, mutta olen avoin ehdotuksille ja muiden mielipiteille tehdäkseni siitä vielä paremman. Se on henki. Yhteistyö muiden kanssa voi tarjota arvokkaita oivalluksia ja rikastuttaa projektia. Oppitunti 16. Mona Lisa. Tämä on ehkä maailman tunnetuin maalaus, Mona Lisa, ja se on kiehtonut yleisöä vuosisatojen ajan. Täysin. Tapa, jolla se näyttää naisen pään ja hartiat arvoituksellisella hymyllä, on yksinkertaisesti lumoava. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka Leonardo da Vinci onnistui vangitsemaan tällaisen tunteen ja syvyyden ilmeensä. Sfumaton käyttö antaa maalaukselle pehmeät siirtymät ja lisää sen salaperäistä viehätystä. On hämmästyttävää, kuinka monta tulkintaa ihmiset ovat vuosien varrella keksineet hänen identiteetistään ja ilmaisuistaan. Ehdottomasti. Jokainen katsoja näyttää ottavan pois jotain erilaista, mikä tekee siitä ajattoman mestariteoksen. Ja maalauksen takana oleva historia, mukaan lukien sen varkaus ja talteenotto, vain lisää sen juonittelua. Kyllä, se on todellinen todistus taiteen kestävästä voimasta inspiroida ja herättää ajatuksia. Haluaisin käydä Louvressa jonain päivänä nähdäkseni sen henkilökohtaisesti ja kokeakseni sen vaikutuksen omakohtaisesti. Oppitunti 17. Välipalavalinnat. Pitäisikö meidänkin ostaa välipaloja? Uskon, että se tekisi kokoontumisestamme vieläkin nautinnollisempaa. Kyllä, haetaan siruja ja keksejä. Ne ovat aina hitti kaikissa tapahtumissa. Olen samaa mieltä. Millaisia siruja meidän pitäisi mielestäsi valita? Jotain klassista vai vähän seikkailun haluisempaa? Rakastan klassisia perunalastuja, varsinkin jos niissä on suolainen maku. Ne ovat aina tyytyväisiä. Se kuulostaa täydelliseltä. Ja onko sinulla mielessä jokin suosikki evästeistä? Suklaakeksit ovat kaikkien aikojen suosikkini. Ne ovat klassisia herkkuja, joista kaikki pitävät. Täysin. Ne tuovat vain niin paljon hyviä muistoja lapsuudesta. Eikö? Ja ne sopivat niin hyvin kylmän maitolasillisen tai vaikka jäätelön kanssa.
Varmistetaan, että hankimme valikoiman jokaiseen makuun. Siitä tulee hauska yllätys. Oppitunti 18. Aamiaisvalinnat. Syötkö aamiaisen jälkeen, vai jätätkö sen yleensä väliin? Kyllä, minulla on yleensä muroja ja kahvia, sillä se on nopea ja helppo tapa aloittaa päivä. Kuulostaa varmalta valinnalta. Rakastan sitä, että murot voivat olla niin monipuolisia erilaisilla täytteillä. Täsmälleen. Joskus lisään hedelmiä tai pähkinöitä, jotta se olisi ravitsevampi ja tyydyttävämpi. Ja sen yhdistäminen kahvin kanssa on täydellinen tuohon aamuenergian lisäykseen, eikö niin? Täysin. Se auttaa minua heräämään ja tuntemaan olevani valmis käsittelemään tulevaa päivääni. Mielestäni aamiainen on niin tärkeä ateria, se todella asettaa sävyn kaikelle seuraavalle. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka paljon hyvä aamiainen voi vaikuttaa mielialaasi ja tuottavuuteen. Varmista, että asetamme aamiaisen etusijalle kiireisinä aamuina. Se on panostetun ajan arvoista. Oppitunti 19. Reipas ja kestävä. Tiedätkö, on kiehtovaa, kuinka joidenkin eläinten kuvataan olevan yhtä keväisiä kuin kani ja kestävämpiä kuin muuli. Täysin. Nämä kuvaukset korostavat tiettyjen olentojen merkittäviä ominaisuuksia, mikä tekee niistä todella ainutlaatuisia eläinkunnassa. On mielenkiintoista pohtia, kuinka nämä ominaisuudet eivät ole vain fyysisiä, vaan myös heijastavat heidän käyttäytymistään ja sopeutumiskykyään. Kyllä, ja minua hämmästyttää usein, kuinka luonto varustaa nämä eläimet selveytymään ja menestymään ympäristössään. Esimerkiksi muulin kestävyys on legendaarista, ne voivat kuljettaa raskaita kuormia pitkiä matkoja väsymättä helposti. Täsmälleen. Heidän voimansa ja kestävyyden yhdistelmä tekee heistä niin luotettavia kumppaneita töissä ja matkoilla. Ja älkäämme unohtako jackrabitin ketteryyttä, ne voivat sprintti pois petoeläimistä uskomattomalla nopeudella. Oikein. Se on täydellinen esimerkki siitä, kuinka evoluutio on muokannut heidän kykyjään varmistaakseen heidän selveytymisensä. Minusta on inspiroivaa, kuinka nämä eläimet osoittavat sekä voiman että ketteryyden tärkeyden luonnossa. Oppitunti 20. Inspiraation löytäminen. Löydän inspiraatiota luonnosta, kirjoista ja jopa jokapäiväisistä esineistä. Ympärillämme on kauneutta, jos vain huomaamme hetken. Se on niin upea näkökulma. Luonnolla on tapa herättää luovuutta ja muistuttaa meitä elämän yksinkertaisista iloista. Täsmälleen. Kävelypuistossa voi johtaa uusiin ideoihin, varsinkin kun tarkkailet ympärilläsi olevia värejä, ääniä ja liikkeitä. Olen täysin samaa mieltä. Joskus jopa yksi lehti tai kukka voi herättää ihmeitä ja luovuutta. Ja myös kirjoilla on tämä uskomaton voima kuljettaa meidät eri maailmoihin ja sytyttää mielikuvituksemme. Kyllä, he voivat esitellä meille uusia käsitteitä ja näkökulmia, joita emme ehkä kohtaa jokapäiväisessä elämässämme. Rakastan sitä, kuinka arkipäiväiset esineet voivat myös kertoa tarinoita, kuluneet kengät voivat muistuttaa meitä seikkailuista ja matkoista. Se on niin kaunis ajatus. Jokaisella esineellä on historia, joka voi inspiroida meitä odottamattomilla tavoilla. Itse asiassa se vain osoittaa, että inspiraatiota on kaikkialla odottamassa, että tunnistamme sen. Oppitunti 20. Road Trip Adventure. Se on noin 2 tunnin ajomatkan päässä täältä, ja mielestäni meidän pitäisi vuokrata auto ja tehdä siitä retki. Kuulostaa uskomattomalta idealta. Pieni seikkailu on juuri sitä, mitä tarvitsemme rutiinin katkaisemiseksi. Täsmälleen. Itse ajo voi olla osa hauskanpitoa,
varsinkin jos kuljemme maisemareittejä matkan varrella. Rakastan sitä ideaa. Uusien maisemien tutkiminen voi tehdä matkasta yhtä nautinnollisen kuin määränpää. Ja voimme pysähtyä katsomaan mielenkiintoisia nähtävyyksiä tai nappaamaan välipaloja matkan varrella. Kyllä. On aina hauskaa löytää piilotettuja helmiä tiematkan aikana ja luoda spontaaneja muistoja. Lisäksi auton vapaus tarkoittaa, että voimme mennä minne haluamme ilman, että aikataulut rajoittavat meitä. Siinäpä reissun kauneus. Sen avulla voimme omaksua odottamattomat ja nauttia matkasta yhdessä. Aloitetaan reittimme suunnittelu ja listan tekeminen paikoista, joissa haluamme vierailla. Oppitunti 22. Kaupunkiin tutustuminen. Mielestäni viikon pitäisi riittää tutustumaan kaupunkiin ja sen ympäristöön perusteellisesti. Se kuulostaa täydelliseltä. Viikko antaa meille tarpeeksi aikaa tutustua paikalliseen kulttuuriin ja nähdä kaikki tärkeimmät nähtävyydet. Täsmälleen. Voimme vierailla museoissa, kokeilla paikallista ruokaa ja todella saada tuntumaa, mikä tekee paikasta ainutlaatuisen. Rakastan ajatusta uppoutua kulttuuriin, se on paras tapa arvostaa uutta kohdetta. Lisäksi voimme ottaa aikaa ja olla kiirehtimättä elämysten läpi, mikä mahdollistaa spontaaneja seikkailuja. Kyllä. Joskus parhaat hetket tulevat suunnittelemattomista toiminnoista ja kohtaamisista paikallisten kanssa. Ja voimme varata aikaa rentoutumiseen, ehkä puistoon tai viihtyisään kahvilaan. Se on välttämätöntä. Tutkimuksen ja seisokkien tasapainottaminen auttaa meitä latautumaan ja nauttimaan matkastamme entistä enemmän. Aloitetaan reittisuunnitelmamme laatiminen pakollisilla paikoilla ja joustavalla tutkimusaiheella. Oppitunti 23. Orgaaniset asetukset. Huomasin juuri vihreän tarran tässä tuotteessa, se on täydellinen. Suosin luomua aina, kun mahdollista terveydellisistä syistä. Se on loistava valinta. Luomuelintarvikkeet ovat usein tuoreempia, eikä niissä ole haitallisia kemikaaleja. Täsmälleen. Minusta tuntuu paljon paremmalta, kun tiedän, että syömäni on kasvatettu ilman synteettisiä torjunta-aineita. Eikä kyse ole vain terveydestä, luomuviljelyn tukeminen auttaa myös ympäristöä. Täysin. Luomuruokavaliolla voidaan edistää kestäviä käytäntöjä ja edistää luonnon monimuotoisuutta. Entä liha kuitenkin? Voi olla haastavaa löytää korkealaatuisia luomuvaihtoehtoja. Se on totta, mutta jotkut hyvämaineiset maatilat asettavat etusijalle eettisen kohtelun ja luonnonmukaiset käytännöt. Kyllä, ja on vaivan arvoista etsiä näitä lähteitä terveytemme ja planeettamme vuoksi. Olen samaa mieltä. Tutkitaan ja löydetään paikallisia viljelijöitä, jotka tarjoavat luomulihaa ja muita tuotteita. Oppitunti 24. Liiketoimintataidot. Vaikeiden tilanteiden käsitteleminen voi olla haastavaa, mutta se on elintärkeä taito liiketoiminnassa. Olen täysin samaa mieltä. Hankalissa keskusteluissa navigoimisen oppiminen on välttämätöntä vahvojen suhteiden rakentamiselle. Täsmälleen. Kyse on negatiivisen tilanteen muuttamisesta positiiviseksi lopputulokseksi, mikä vaatii taitoa ja empatiaa. Kyllä, ja on tärkeää lähestyä näitä tilanteita rauhallisesti ja avoimin mielin. Ehdottomasti. Aktiivisesti kuuntelemalla voimme usein löytää ratkaisuja, jotka tyydyttävät kaikkia osapuolia. Se on niin arvokas lähestymistapa. Se edistää yhteistyöympäristöä ja rohkaisee luottamusta.
Ja kun käsittelemme haasteita hyvin, se voi vahvistaa yhteyksiämme kollegoihin ja asiakkaisiin. Täysin. Se osoittaa, että pystymme hallitsemaan vastoinkäymisiä ja että meihin voidaan luottaa vaikeina aikoina. Asetetaan tavoitteeksi kehittää näitä taitoja edelleen ja jakaa strategioita toistensa kanssa. Oppitunti 25. Välipalan kuluttaminen. Tiesitkö, että ihmiset käyttävät vuosittain miljardeja välipaloihin, ja puolet siitä käytetään siruihin? Se on hämmästyttävää. Se osoittaa todella, kuinka suosittuja sirut ovat niin monien ihmisten välipala. Täysin. Niiden mukavuuden ja monipuolisuuden vuoksi niitä on vaikea vastustaa, vai mitä? Kyllä, ja saatavilla olevia makuja on loputtomasti, ja ne sopivat kaikenlaisiin makuelämyksiin. On mielenkiintoista pohtia, kuinka siruista on tullut perusruokavaliomme, etenkin sosiaalisten kokoontumisten aikana. Ehdottomasti. Ne ovat usein välipala juhliin, elokuvailtoihin ja retkiin. Ja silti, vaikka ne ovat maukkaita, on tärkeää tasapainottaa ne terveellisempien vaihtoehtojen kanssa. Olen samaa mieltä. Maltillisuus on avainasemassa. Voimme nauttia perunalastuista ja sisällyttää samalla välipalaan hedelmiä ja vihanneksia. Tehdään suunnitelma tutkia terveellisempiä välipalavaihtoehtoja samalla kun nautimme suosikeistamme. Oppitunti 26. Pysy aktiivisena. Hei! Oletko harjoitellut viime aikoina? Itse olen yrittänyt pysyä aktiivisena. Kyllä, minulla on. Olen käynyt lenkillä aamuisin ja joogaamassa iltaisin. Se on mahtavaa. Juokseminen on loistava tapa parantaa sydän- ja verisuoniterveyttäsi ja puhdistaa mieltäsi. Täysin. Ja jooga auttaa minua joustavuudessa ja rentoutumisessa, mikä on mukava tasapaino. Pidän siitä, kuinka molemmat toiminnot täydentävät toisiaan ja tarjoavat sekä fyysistä että henkistä hyötyä. Kyllä. On tärkeää löytää harjoituksia, jotka eivät vain haasta meitä, vaan myös pitävät meidät motivoituina. Varmasti. Olen yrittänyt sekoittaa sitä myös voimaharjoitteluun ja pyöräilyyn. Se on fiksu idea. Asioiden vaihteleminen voi estää ikävystymistä ja auttaa meitä pysymään sitoutuneina. Kannustetaan toisiamme ylläpitämään tätä aktiivista elämäntapaa yhdessä, se voi tehdä siitä vieläkin nautinnollisempaa. Oppitunti 27. Hotellin löytäminen. Onnistuitko löytämään hotellin, jossa on wifi matkallemme? Se on välttämätöntä yhteydenpitoon. Kyllä, tein. Löysin loistavan paikan, jossa ei ole vain luotettava wifi, vaan myös mukavia mukavuuksia. Se on upeaa. On tärkeää, että sinulla on mukava tila rentoutua tutkimuspäivän jälkeen. Täysin. Lisäksi sähköpostien tarkistaminen tai seuraavan päivän suunnittelu tekee kaikesta sujuvampaa. Olen samaa mieltä. On hienoa, kun hotellit vastaavat matkustajien tarpeisiin, varsinkin kun teknologia on niin olennainen osa elämäämme. Kyllä, ja pidän siitä, että tämä hotelli sijaitsee myös lähellä useita nähtävyyksiä, joissa haluamme käydä. Täydellinen. Tämä tekee meidän tutkimisesta helppoa tuhlaamatta aikaa pitkiin työmatkoihin. Täsmälleen. Uskon, että meillä on upea aika siellä, varsinkin kaikilla mukavuuksilla. Viimeistele varaus pian varmistaaksemme oleskelumme. Oppitunti 28. Rentouttavat tilat. Olen täysin samaa mieltä. On niin rentouttavaa, että meillä on oma lukutila. Kyllä.
Mikään ei ole samanlaista kuin käpertyä viihtyisään nurkkaan hyvän kirjan kanssa. Täsmälleen. Sen avulla voit paeta erilaisiin maailmoihin ja tarinoihin ilman häiriötekijöitä. Ja hiljainen ympäristö parantaa kokemusta ja tekee siitä entistä nautinnollisempaa. Rakastan sitä, kuinka oma lukutila voi innostaa meitä hakemaan kirjoja useammin. Täysin. Se saa lukemisen tuntumaan erityiseltä rituaalilta, ei pelkältä tehtävältä. Lisäksi se on täydellinen tapa rentoutua pitkän päivän jälkeen, vai mitä? Ehdottomasti. Lukeminen voi kuljettaa meitä ja tarjota upean henkisen tauon. Luodaan koteihinsa näitä tiloja rohkaisemalla meitä sukeltamaan kirjoihin säännöllisesti. Oppitunti 29. Olympiaunelmat. Tiesitkö, että joku meni Oregon State Universityyn ja voitti kultamitalin olympialaisissa hyvin nuorena 20-vuotiaana? Se on uskomatonta. Tällaisen kunnian saavuttaminen niin nuorena on täytynyt olla innostava kokemus hänelle. Täysin. On vaikuttavaa ajatella sitä omistautumista ja kovaa työtä, joka liittyy näin korkean kilpailun saavuttamiseen. Kyllä, kultamitalin voittaminen ei ole vain lahjakkuutta. Kyse on myös säälimättömästä harjoittelusta ja henkisestä sitkeydestä. Hänellä oletettiin olevan valoisa tulevaisuus edessään, varsinkin näin merkittävän saavutuksen jälkeen. Ehdottomasti. Olympiavoittajana oleminen avaa monia ovia sekä henkilökohtaisesti että ammatillisesti. Ja valokeilassa olemisen aiheuttama paine voi olla valtava, mutta se voi myös saada jonkun saavuttamaan vielä enemmän. Täsmälleen. Voin vain kuvitella, kuinka inspiroivaa on edustaa maatasi näin arvostetulla näyttämöllä. Tällaiset tarinat motivoivat muita toteuttamaan unelmiaan ja osoittavat, että kaikki on mahdollista kovalla työllä. Oppitunti 30. Kadonneiden avainten käytäntö. Kuulin, että tässä hotellissa emme veloita kadonneista avaimista. Se täydentää vieraamme, mikä on melko antelias. Tämä on virkistävää politiikkaa. Se osoittaa todella, että he välittävät vieraidensa mukavuudesta. Täsmälleen. Avaimen menettäminen voi olla tarpeeksi stressaavaa ilman lisäkuluja. Kyllä, ja on hienoa nähdä, että yritykset ymmärtävät, että virheitä tapahtuu, ja he käsittelevät niitä ystävällisesti. Se saa minut tuntemaan oloni rennommaksi, kun tiedän, että minua ei rangaista rehellisestä virheestä nauttiessani oleskelustani. Täysin. Kutsuva ilmapiiri voi vaikuttaa kokonaiskokemukseen. Lisäksi se heijastaa hyvin hotellin asiakaspalvelua, joka on aina ratkaiseva tekijä majoituspaikkaa valittaessa. Kyllä, hyvä palvelu voi parantaa matkaa merkittävästi, jolloin vieraat tuntevat olonsa arvostetuiksi ja arvostetuiksi. Mielestäni tällainen käytäntö erottaa heidät muista hotelleista, jotka eivät ehkä ole yhtä mukavia.